Viipurin kuuluisimmasta maamerkistä Lasse Erola kertoo luvussa kaiken alku. Kun ruotsalainen valtioneuvos Thorgils Knutsson vuonna 1293 saapui sotajoukkoineen Viipurinlahdelle, hän näki edessään pienen kalliosaaren ja saarella hirsistä rakennetun linnoituksen. Hän tiesi saapuneensa perille. Tässä oli tärkeä karjalainen kauppapaikka, joka hallitsi koko aluetta. Thorgilsin matkaa on kutsuttu historiankirjoissa 3. ristiretkeksi, mutta todellisuudessa se ei ollut muuta kuin raaka sotamanööveri, jolla siirrettiin Ruotsin rajaa idemmäksi ja otettiin kuninkaalle lisää verotettavia alamaisia. Keskiaikaisen kronikan mukaan Thorgils Knutsson, eli suomalaisittain sittemmin Torkkeli Knutin poika, perusti Viipurin linnan siihen maan ääreen, missä kristitty maa päättyy ja pakanamaa alkaa. Ruotsalaisjoukot valloittivat Kalliosaarella olleen puisen linnoituksen, tappoivat ja karkoittivat alueen puolustajat ja aloittivat kivisen linnan rakentamisen puisen paikalle. Kalliosaari kapeassa merenlahdekkeessa oli kaikin puolin mainio paikka. Rajakauppaa siellä oli käyty jo kauan, arkeologisten kaivausten mukaan jo 1900-luvulta lähtien. Hyvin varustautunut linnoitus pystyy valvomaan kaikkea liikennettä ja kauppaa sisämaahan. Viipurin linnan loistoaika oli 1400-luvulla. Silloin siellä pitivät hovia useat Ruotsin valtakunnan mahtimiehet, muun muassa Karle Knutin poika Bonde, josta tuli vuonna 1448 Ruotsin kuningas Karle. Nykyisen linnan pääosa on peräisin 1550-luvulla alkaneista rakennustöistä, ja Pyhän Olavin 8-kulmainen tiilestä rakennettu torni nousi täyteen korkeuteensa vuonna 1564. Linna pystyy monta kertaa torjumaan vihollisen hyökkäykset, mutta valloittamattomaksi sitä ei pystytty tekemään. Kesällä 1710 Viipurin linna joutui antautumaan, kun Pietari Suuri valloitti sen 77 päivää kestäneen piirityksen jälkeen. Linnan rakennukset vaurioituivat taistelussa pahoin ja uudet isännät korjasivat vain osan rakennuksista. Siitä alkoi Viipurin linnan pitkäaikainen rappiotila, jota kesti yli 1,5 vuosisataa. 1890-luvulle saakka. Sinä aikana useita linnan rakennuksia luhistui. Osasta jäi vain ulkoseiniä pystyyn ja kaiken huipuksi linnan tornin kattorakenteet tuhoituivat Saimaan kanavan avajaisjuhlien yhteydessä syntyneessä tulipalossa vuonna 1856. Linna on edelleen kaunis ja vaikuttava rakennelma. Sen nähtävyyksiin kuuluvat pari salia, joissa on näyttelyitä, pieni Viipurin historiaan pureutuva museo sekä torni, jonka huipulla olevalta näköalatasanteelta näkee koko Viipurin. Tänä päivänä, siis tämä on kirjan ulkopuolelta, tänä päivänä linnan torniin on myös rakennettu hissi, joka tosin viime kesänä ainakaan ei vielä toiminut. Kiitos.